tervetuloa taas Visionäärin väliin ja niin kuin äsken näitte, niin käytiin myymässä vähän maitoa, saatiin aika hyvin rahaa. Nyt meillä on 76 000 euroa ja käydään kaupassa ostamassa meille nyt vähän niitä laitteita, mitä tarvitaan. Ja ehdottomasti ensin täällä on näköjään tullut tuo APK, tommonen. Joo, no ei myös sitä kuitenkaan vaiheta. Lannotin. Tosta. Ja sit me otetaan tällainen pomot. Ja tavallinen leveät renkaat. Periaatteessa leveät olisi kyllä niin kuin hyvä. Kapeat. Otetaan leveät siihen. Mikä tää on? Ai se on toi. Ei me tarvita noita. Sieves. Mitä se tekee? Ai se laittaa tollasen. No toihan vois periaatteessa ollakin. Warning triangle. Mihin tuli? Ai tohon. No laitetaan. Valot kyllä. Attaching height. En tiedä, suojus. Olkoon suojus. Pääväri saa olla tämmönen. Tai itse asiassa vihreä. Tankkiväri vihreä. Ja tää, ai vitsi kun olisi ollut oranssi. No mut toihan on ihan kivan värinen, eiksö? Ja vanteen väri. Vanteen väri ei Fentin punainen, kun ei oo klaassia. Pistetään toi Fentin punainen. Ei kun se on vähän liian räikeä. Toi on parempi. Joo, siinä se on. Ostetaan tää, se maksuu 32 000. Osta. Noin. Sitten me tarvitaan lannotetta. Onks meillä 1000 litraa? 1000 litraa. No sit me varmaan näitä pari säkkiä. Katsotaan mitä se riittää sitten. Mut joo, otetaan toi pomotti sitten perään. On kyllä puhas traktori nyt kun on pesty, niin on aika makea kokoiset renkaat tossa meidän lannottimessa. Otetaan lannotetta siihen, sit haetaan myöhemmin kalkkia vielä. Yksi kuormallinen varmaan. Käydään lannottamassa vähän meidän omia peltoja. Ja noin. Ja joo. Pellot viljelyskuntoon. Meillä on myös tuo ruohopellot pitäisi ja lannottaa. Meillä on tosi siellä nyt sitä lietettäkin jonkun verran, että mietin, pitäisikö meidän ajaa jolleen pellolle sitten lietettäkin. Ei kaikkea tarvitsisi käyttää tätä ostettua.
ostettua lantaa, tai lantaa, lannotetta, niin mut joo, nähdään tuolla tilalla ja joo, ihan hetken kuluttua. No niin, nyt ollaan tilalla ja aloitetaan lannottaa tätä meidän peltoja ja katsotaan, että miten tää toimii. Tää laitetaan tosta esikatseltavaa peltoa ei löydy. Hetkinen. Ei löyä peltoa. No joo. Älä sitten löyä. Tehdään sitten manuaalisesti. Se olikin mielenkiintoista. En ole sen ajatellutkaan Tosta jäi tollanen pieni kulma nyt väliin, mutta hyvä siihen ihan pikkasen Noin. Noin. Se on ensimmäinen pelto on lannotettu ja katsotaan laitettaisiko noihin noihin ruohopeltoihin ja tätä lantaa tai tätä lannotetta vai vetääkö ihan lietteellä, sitä en tiedä. Paljonko meillä sitä lietettä nyt oli? 23 000 litraa. Lietekärry meillä on. Mut vetään ensin nyt nää niin sanotut viljapellot tällä, jos saatais nää menemään tällä. Mie kyllä epäilen, että tää ei riitä. Mut ainahan sitä voi kokeilla. Täällä on vähän rikkaruohojakin. Löytääkö se tätäkään? Tän se löytää. Miksei se sitä ekaa peltoa sitten löytänyt? Paljon tässä on työleveys tässä meidän koneessa. Mikäs tää on? Ei yhtään sano, mutta toi väitti niinku, että siinä olisi ollut 36 metriä. No, otetaan se. Näytä linjat. Ok. Kyllä se taitaa olla se 36 metriä. Noin.
Otetaan tuosta vähän se pieni kaistale tolleen, noin. Ja sitten miten se jättää tolleen? Täsmäviljely. Katsotaas vähän. Miksi se tolleen teki toho? Ei se muuta miksikään. No perskutaralla. Mut joo, ei tää kyllä tuu riittämään tää lannote. Ehkä 1000 litraa, kun olisi ollut lisää, niin oltais niinku tää saatu kunnolla sitten. Noin. Se tuli tyhjäksi. Käydään pitää hakea lisää lannotetta ja sit kokeilla huvikse. Mietin, että missä kohtaa se antoi sen? Tossa. Aika jännästi se laittaa ton. Täälläkin. Typpi. 4.0. Ympäristön tulos. Taloudellinen on 2700 € tuolta. Tää. Ei ole hirveästi tullut meille vielä kyllä voittoa tuosta ton perusteella, mutta toi vähän häiritsee nyt toi. Ei toi pidä paikkansa toi juttu nyt. Mut joo, kokeillaan lannottaa nyt tuolla lietteellä niin nuo ruohopellot. Pistetään tää vaikka. Tossa on kyllä toi hemmetinmoinen kasa, mutta olkoon tuo nyt hetken aikaa tuossa. Otetaan toi lietekärry ja kokeillaan saada siihen Tää kuitenkaan ei ole vielä niinku valmiina. No itse asiassa se on muuten valmista, mutta se ei. Testata, että muuttaako se mitään nyt Se ei kyllä kuitenkaan ole ihan valmista. Mie sitä vielä leikkaa, se on ihan varma, mutta
Se on sitten muuten toinen juttu, että jaksaako tää liikuttaa tää meidän traktori tätä kärryä. Luultavasti jaksaa. Vietätte 4700. No missä ne loput sitten on? Onks tässä? 18 000 tuolla. Onks se sit siinä? Joo. Eli tosta tulee lietteet. Tän navetan lietteet menee sitten niinku ilmeisesti tonne. Ja ollaan jumissa. Ja tän navetan lietteet menee sitten tohon. Mut joo, nyt se on kuitenkin täynnä ja sinne jäikin vielä jotain vissiin. 7000 litraa, niin käy kokeillaan toi nurmialue. Jos se ei anna sitä lannottaa, niin sit me ei lannoteta. Vaan me lannotetaan sitten toi meidän pelto tuolta ylhäältä, se mikä jää vähän keseen. Ajolinjat päälle. Ja sitten katsotaan, että kyllä se antaa sinne laittaa sitä, mutta ei varmaan riitä kuule meillä lietteet tähän peltoon. Mielenkiintoista tosiaan se, että miten toi jaksaa vetää tonne ylös sitten tää meidän traktori. Kyllähän se vetää näköjään. Mutta olisi ehkä kannattanut jättää sinne keväälle sitten tää liete lietelannotus. Noin. Sitten lähdetään tuosta kohtaa alaspäin. En tiedä, pääsisikö koko pellon läpi tällä kärryllä. Nyt on puolet mennyt. Se on siinä ja siinä. Lantaahan meillä on kyllä ja melko paljon, mutta meillä ei ole vaan lantakärryä. Nyt tuosta päälle ja kyllä se taitaa tää pelto mennä läpi tällä kuormalla.
No en kyllä sano vielä yhtään mitään. Noin. Tuolta vielä pieni siipake tuosta. Noin. Nythän tää on meidän hyvä testata, kun tässä on niinku samanlaista ruohoa. Vieläkö lehmät lentelevät? Ei siellä nyt mitään lennä. Tällä hetkellä. Niin vilkastaas nopeasti tuo. Tää on 0,88 ja 1 hehtaari. Niin katsotaan vähän, että kun tätä ei nyt, no katsotaan lannotetaanko myös se sitten tuolla toisella lannoitteella sitten, kun vai lähdetäänkö me hakemaan nyt sitten 1000 litraa lannotetta siihen, mutta tää tuli nyt kuitenkin lannotettua lietteellä ja otetaan no meidän pitää kuitenkin hakea, oisko siellä muuten mitään lannotuskeikkoja tuolla? Siellä olisi pari lannotuskeikkaa, toi 17 tuolta ja 91 ihan vierestä tosta meiltä. Se olisi kyllä aika napakka ois. Niistä ei kyllä hirveästi saa. Tää katto, jos sieltä tulee jotain vähän isompaa keikan tynkää Mut käydään lannottaas vielä ai niin, mut tuolla on toi yläpeltokin piru viekö. Se yläpihan ruohopelto on ja laitetaan sinne nyt 7500 litraa. Elikkä täällä on nyt lietettä on 0. Mutta onks tänne sitten tullut jo lietettä tänne toiseen säiliöön? Ja veikkaan, että sinne on. Silloin on tyhjä. No, ei kun se niin. Eihän sinne tuu. Kun se tulee aina tasatunneen pamahtaa toi. No niin, mene nyt. Tasatunneen pamahtaa. Onks täällä lantaa? 1500 litraa. Mitäs täällä sitten? 6000. No meidän pitää nekin kaapia sieltä pois. Me voitais oikeastaan nyt kaapia ne sieltä pois. Jos nyt ei tällä kertaa tiputa tuosta alas, niin se olisi aika hyvä Noin. Otetaan sieltä lannat pois aitauksesta. Tai siis navetasta.
toinen kuorma. Siellä pitäisi olla 3 kuormaa täällä ja sitten 1 tulla tuolta. Tää on kuitenkin aika kovalla käytöllä tulee varmaan olemaan tää meidän telehandler tai kurottaja, kun tässä on nyt kuitenkin jo 1,3 tuntia. $900. No saadaan sieltä vielä se 1,500 sitten sieltä toisesta navetasta, vai mitä siellä oli? Otetaan se. Ja sitten siellä on varmaan tuolla, oliko siellä täälläkin oli 1000 litraa on. Sinne me ei päästä tällä sieltä kaikki lanta pois ja mitäs näillä on toi olkitilanne 15 700 ja täällä on 6003, näähän tarvii olkea ja kohta ruokaakin. Näillä on 30 000 litraa. Sinne laitettiin silloin 42 000, mutta se on 12 000 litraa on lähtenyt No ei. Yhtään en tiedä paljon siinä on lantaa tuolla. Ei näe mistään triggeristäkään on siinä jonkun verran siinä on lantaa. Mut joo. Mie viekään ruiskuttaa se tai lannuttaa sen yläpihan tai sen ylimmän pellon. Ja sitten katsotaan, että mitä tehdään noille parille ruohopellolle. Minä luulen, että me joudutaan kyllä käymään nyt ostamassa lannotetta meille lisää. Vaikka meillä nyt ei ole niin hirveästi rahaa, kun me pitäisi ostaa se kylvökone, niin me saataisiin noin kylvötaluille. Mutta minä luultavasti käyn tekemässä jonkun keikan. Olisiko täällä jotain hyvää? En kyntämään mie en lähde. Maanmuokkaus, toi ois kyllä. Siitä sais hyvin rahaa. Niittämisestäkin 7 000 euroa. 546. Toi ois kova. 25 tonnia noista. Nehän me voitaisiin käydä tekemässä. Otetaan vielä noi koneet, niin käärimiskeikkoja. Pöyhimistä. Sadonkorjuu 40 000. Herran Jumala, vihreät pavut ja isoin pelto. Ei kiitos. Vihreät pavut. Ei. Porkkana. Ei siellä oikein mitään muuta kuin niittoa.
Mä voisin itse asiassa niinku ottaa lainataan noi työkalut toho. Ja sitten tehdään hyväksy toimeksianto. Tuliks meille kone? Tuli. Joo. Ne tehdään. Ja sitten pistetään tuohon. Katsotaan miten minkälainen muutos tulee tässä kun laitetaan. Nythän se tulee niinku muuttuu ihan hetkinen. Nyt se menee yli. Niin just. Se ei saa mennä yli kuitenkaan. Eli tosta toi. Noin. Laitetaan nyt tätä sitten tähänkin peltoon. Mut joo, minä käyn nostaa sen niittokoneen ja niittokoneen. Kun te oot tekemässä ne niittohommat ja sit me pystytään ostamaan lannotetta ja saadaan rahaa ja ostettua vielä se kylvökonekin, niin se menee sitten oikein mukavasti. Mut joo, nähdään hetken päästä sitten. No niin, nyt on pellot niitetty ja rahoja itse asiassa on lunastettu. Et tollasella vähän järeemmän kokoisella Valtralla oltiin hommissa ja se oli oikein hyvä, mut mennään lunastetaan nuo rahat pois. Kato, että täällä on jotain lannotuskeikkojakin. Tosta saadaan 17 tonnia ja sitten tosta 6300. Ja nyt meillä on sitten 63 000. Ja tosiaan meidän piti se kylvökone ostaa. Se me ostetaan nyt. Ja meillä on itse asiassa vaihtoehto. No ei meillä kyllä hirveän monta
Nää on vähän kalliita. Tai tää. Ja toi on vähän, näin jo, toi on suora kylvä, mut 46 000. Toi olisi hyvä, mutta mä en halua sitä käyttää, eikä se ole suora kylvä. Vaan me otetaan, toi olisi 3-metrinen, 35 000. Tai 4-metrinen. Me otetaan tää. Lannotukset. Joo. Mä en tiedä miten se jakaa ton, niin ton määrän, mutta ehkä se jotenkin järkevästi. En muista yhtään, että miten se on. 39 000, ostetaan se. Ja joo. Sitten meillä on 24 000 ja nyt me tarvitaan, meillä oli siellä oli, siellä oli lannotuskeikkoja. Mä päätin, että mä teen nämä 3. 86 ensin, sitten 17 ja 91, mitkä on tossa 17 ja 91 on tossa lähellä meidän omaa tilaa, niin hyväksytään nämä kaikki 3. Noin. Ja ostetaan, mitä me saatiin noista 4000. Sellainen reilun 5 tonnia saadaan rahaa. Eli ostetaan nyt ton verran lannoitetta. Toivotaan, että tää kattaa nyt sitten meille sen sen lannoitekulut ja sitten me saatais näillä rahoilla saatais vielä lannoitettua noin meidän omatkin pellot. Mä luulen, että tai toivon, että tää riittää. Etenkin kun mä vähän kikkaillaan lannoitteen määrää pienemmäksi. Mut joo, mennään sinne pellolle 86 ensin ja aloitetaan sieltä. Sitten varmaan toi 17 ja sitten viimeisenä 91. Niin sitten katsotaan paljon meillä jää tätä lannoitetta enää itelle. Nythän on niinku ihan ok silleen, että ajatellaan, että meillä on nyt tää lannoituskärry ja sitten meillä on se kylvökone ja meillä on 19 tonnia rahaa plus sitten tästä tulee vielä se 5 tonnia, niin ollaan 24 000. Mikä on ihan hyvä summa meille. Tietysti näitä toimeksiantoja voisi tehdä vähän enemmänkin. Mutta se menee niin pitkälti aina siihen, että sit sä teet koko ajan niinku toimeksiantoja, niin sekään ei välttämättä ole teistä kauhean kivaa sitten. Tai ainakaan mä en tykkää kauheasti katsoa sitä, että tehdään koko ajan toimeksiantoja. Et sit mun mielestä on hyvä, että niinku näytetään myös tätä. Mutta toisaalta jokainen pelaa eri tavalla tätä peliä ja sitten mut mä tykkään silleen, että mä näytän vähän mitä mä teen noita peltohommiikin tuolla omalla tilalla ja nyt lähinnä tän jälkeen meidän pitää sitten kalkkia ostaa. Et katsotaan miten meillä riittää tää lannoitteet näihin keikkoihin. Mä uskon, että meillä riittää näihin keikkoihin noin lannoitteet. Hyvin 86 taisi olla täällä jossain. Mä avaan ihan ton pikkukartan, niin mä saan sitten näkyviin. Täällä on ainakin 84. Se oli muistaakseni tässä, missä Pesilläkin on tää sen maatila. Jos ette ole kattonut Pesin kanavaa, niin kannattaa se tilata sieltä. Mä uskon, että teillä jokaisella melkein on se. 86 on tossa. Niin se on toi pelto. Mistä sinne pääsee? Eikö sinne pääsee tuolta takaa sisään sieltä?
pistetään täällä on näköjään Holsteinia jollain valmiina. Joku maatila siellä, mutta tänne pääs muistaakseen, ellen nyt ihan väärin muista, niin tästä kulmasta. Näähän saa tää karttaa siitä hauskaa, että täältä saa niinku nää aidat saa niinku veks. Mut mä en oo siihen lähtenyt. Ja nyt kun me ollaan täällä pellolla, poista automaattinen käyttömäärä käytöstä. Ja toi päältä. Ootas nyt. Tosta pystyy tiputtaa ton käyttömäärän ihan minimiin. Nyt laitettiin 18 kiloa tai sitten automaattisena. Mutta laitetaan se tonne ihan pienelle. Niin tää on ehkä vähän tällaista huijaamista, mutta tarkkaile, että se nyt ei nosta kun välillä se tuntuu nostavan, jos koskee noihin nappuloihin, niin se laitetaan tuohon vielä noin ohjausavut ja laitetaan linjatkin päälle. No ei se nyt kuitenkaan antanut niitä linjoja. No. Ei kun... Näytä linjat, joo. No nyt. Olikin ihan väärät vipstaakit meikäläisellä. Nyt sitten käännetään ympäri. Noin. Tässä olisi pystynyt vielä vähentämään siitä, että olisi ottanut ton leveyden vähän niinku pois. Nyt tää levittää vähän hölmösti tän nyt. Kerätään sitä pellon reunus pois. Katsotaan huvikseen kuinka paljon tää tällä jutulla menee lannotetta. Tähän siis esimerkiksi omalle pellolle, jos tää tehdään, niin tätä ei kannata tehdä näin, koska se laittaa sinne sitten liian vähän, mutta tässä pystyy vähän niinku tätä käytännössä peliä pystyy vähän huijaamaan ehkä ton lannotteen määrän osalta. Noin. Sitten on vielä tällä pikkukaistalle. Me voitais ottaakin se näin päin, niin saadaan koko leveydeltä veettyä. Se varmaan yhdellä vedolla aika liki. Laitetaan tosta ja se tuli siinä valmiiksi. Sammutetaan ja sit meni 483 litraa meni lannotetta siihen peltoon. Ja nyt ei muuta kuin lähdetään kohti seuraavaa peltoa, mutta katsotaan miten niissä kahdessa pellossa sitten. No oli muistaakseni, oliks ne vähän tää oli no se ei anna nyt hehtaarimääriä, mutta mikä meillä on 86. No pelto 1,36 hehtaaria. Toi suunnilleen samankokoinen. Tää on selvästi pienempi, puolet pienempi, niin jos siihen toiseen menee se 500 litraa ja sitten toiseen menee 200, niin
Ja äsken meillä joku 1800-1700 litraa lannotetta. Tämähän on tavallaan vähän hölmöhkö tää peli siinä mielessä, että jos sä teet muille töitä, niin miksi sun pitää ostaa nuo lannoitteet, vaikka se ei ole sun peltokaan. Et periaatteessahan voisin tehdä silleen, että jos mä teen lannoitteita, niin mä otan nuo lannoitteet sitten tavallaan niin kuin ilmaiseksi tuolta kaupasta, mutta se on ollut vähän semmonen vähän höhlä siinä mielessä. Mut joo, onneksi tässä nyt ei ollut hirveän pitkä matka tohon. Tehdään toi 17 nyt tän jälkeen ja sitten sitten toi 91 viimeisenä. Sitten tää toi päälle, niin nähdään sitten, että missä se 17 nyt on. Se tulee tuolta, sinne pääsee varmaan tosta risteyksestä, kun menee ohi. Niin sit siinä on varmaan se on tässä tää pelto, mikä onkin. Tää ruohopelto, mikä. Pistetään tolla leveydellä sit menemään, niin se lannottaa koko pellon kerralla. On 30 pinnaa. Käännytään tässä. Tuleeko täyteen jo tällä? Ei ihan. Tosta sellainen pikku siipasu, niin sit se on ready. Noin. Hyvä. Ja sitten se viimeinen pelto vielä. 2345. Kokeillaan, jos saatais missäs 91? Me mentiin, meidän pitää kääntyäkin tosta tonne. Mennään tänne. Se onkin tän pellon päädyssä sitten. Oho, hupsista kekkaa. Sitähän mä tonne muuten... Miten se voi jäädä tuohon kiinni? Ja siinä on mitään oksaa edes. No. Nyt ei osaa oikein ajaa tällä traktorilla täällä. Se olisi ollutkin tuolta sitten. Tuolta toiselta puolelta. Ei kun täältä pääsee. Luultavasti olisi päässyt molemmilta puolilta. Toivottavasti portit aukeaa sisäänpäin. Tää on vähän merkillinen kohta tässä kartassa. Tähän on tulossa päivitys. Tähän karttaan muuten. Ja mä en tiedä, että miksi tää on tälleen niin satotyyppis speltti. Mä en tiedä, miksi tähän on miksi tässä on spelttiä tässä tää on ollut muistaakseni, että tää oli kokonaan niin tähän on tulossa päivitys, mikä vaatii uuden save gamein. Mä aion sen tehdä tähän, koska tässä on jonkun verran noita bugeja. Niin mä sitten katon, että siinä vaiheessa kun se päivitys on tullut, että mitä mulla täällä on itellä. Pistetään tähän muuten nuo linjat päällä. Mitä mulla on no jännästi se ei nyt taas anna niitä. Laitetaan tosta. Esikatseltavaa peltoa ei löyty, okei. Niin mä katon mitä kaikkea mä oon siinä vaiheessa tähän mun tilalle saanut. Ja sitten mä
pistän ne sitten takaisin kaikki huijaa, jotenkin käytän multifruit buying stationeita sitten, että mä saan niin kaiken sen, mitä mulla tuolla on. Siinä vaiheessa, kun se päivitys tulee, niin sit mä saan niin sen niin vedettyä sit siihen, niin siihen malliin, kun se on jäänyt. Ja mä voin siitä sitten jatkaa uudella save gameillä. Ettei tarvi aloittaa sitten uudestaan koko hommaa. Mut se on katsotaan sitä vähän tarkemmin. Siinä on ainoa juttu on se, että miten mä teen sitten noitten mun lehmien kanssa, koska nehän on niinku tuottanut sitten kaiken näköistä maitoa ja lietettä ja lantaa ja sen semmoista. Et niitten kanssa joutuu sitten varmaan vähän kikkailemaan. Ei tullut vielä ihan valmiiksi. Se on varmaan keskellä tuolla pikkukaistalla. Noi, nyt se on ready. 1900 litraa jäi Mennään tänne ja lunasta. Nyt meillä on 24 000. 24 000 euroa on sitten rahaa. Mutta esimerkiksi en ole kokeillut sitä, että pystyykö Multifruit Stationilla, niin pystyykö sillä ostamaan esimerkiksi lietettä. Siitä mulle ei ole tietoa. Mutta kartassa itsessään hän pystyy jostain ostamaan lietettä. Niin mun pitää sitten katsoa, että saaks me se lietteen määrä noihin tohon. Itse asiassa mun tekis vielä kokeilla sitä. Mut joo. Mut se on sit sen ajan murhe, kun se päivitys tulee. En tiedä, koska se tulee, veikkaan, että se saattaa olla, että se tulee viikon päästä. Nyt ollaan kuitenkin 1. päivä tammikuuta, kun mä tätä nauhoitan. Nauhan alkupää oli nauhoitettu muistaakseen näissä välipäivissä, joulun ja uuden vuoden välissä. Niin sellaista, mutta katsotaan sitä sitten, kun se tulee toi päivitys, että mikä on tilanne. Mut mä lähden nyt lannoittaa noita mun omia peltoja tästä. Ja me nähdään sit varmaan seuraavassa jaksossa. Katsotaan toi 2 pH-arvo. Typpi on hyvä. Kakkospelto tarvii lannotusta ja joo. Mut nähdään seuraavassa jaksossa ja kiitos kun katoit ja ota tosiaan nyt tähän pitää laittaa ehdottomasti toi automaattinen käyttömäärä tähän näin päällä. Se nostaa heti aika reippaasti lannoitteen määrää tohon. Mut joo, kiitos kun katoit ja muista ottaa kanavatilaukseen ja muista voit ostaa jäsenyyden, maksaa €99 kuukaudessa. Ei hirveän paljon. Jossain vaiheessa kun on vähän enemmän jäseniä, niin sitten laitetaan jäsenille vähän ennakkoon videoita katsottaviksi, niin sitten saadaan niillekin sitten sellaista kontenttia, mihin ei kaikki muut pääse heti käsiksi. Mut joo. Mut mä jatkan täällä ja nähdään taas sitten seuraavassa jaksossa. Se on morjens. PlayStation